Moi kaikille, siis mun kaveri tuli nyt meille ja nyt me maistetaan näitä Pringleseitä, näitä Mystery Pringles. Niin. Tuoksuu tänne. Nää tuoksuu aika voimakkaalle. Vetän Aino. Oota. Tässä on aika paljon tätä maustetta. NYT nyt. Käsikö sillä mausteena? Tää jotenkin muistuttaa vähän pizzaa. Ja juustoa. Me käydään hakemassa vettä. No me nyt ei sittenkään haettu vettä, mutta niin kuin arvosana on mulle 5/10. Se oli ihan ok, mutta en ostais uudelleen. 5/10, en ostais uudelleen. Mut joo, siinä oli maisteluvideo. Moikkuu!